Horse & Hound on Helsingin vanhin ratsastustarvikemyymälä, joka on palvellut ratsastajia jo vuodesta 1979 alkaen. Henkilökunnan yhteensä yli 50 vuoden kokemus ratsastuksen kaikista lajeista takaa asiantuntevan palvelun ja kattavan valikoiman sekä hevosille että ratsastajille. Suuressa myymälässämme Helsingin keskustassa on monipuolinen ja todella laaja valikoima ratsastusvaatteita ja tarvikkeita. Meiltä saat kypärät, saappaat, vaatteet ja asusteet sekä suitset, suojat ja Hunter-kumisaappaat. Meille pääset helposti myös kolmosratikalla. Täyden palvelun ratsastustarvikeliike alan harrastajille. Horse&Hound.fi